Hyvää huomenta. Nimeni on Pentti Toikkanen ja tämä ohjelma tulee joka sunnuntai tähän samaan aikaan 8.30 tältä samalta kanavalta Helsingin lähiradiosta taajuudelta 100.30 MHz. Ja sitten tämä sama ohjelma tulee myöskin sitten tämä Riihimäen lähiradiosta kello 8.55 ja taajuus on 104.9 joka sunnuntai myöskin. Ja sitten näitä voi myöskin kuunnella sitten internetin kautta osoitteessa www.columbus.fi ja sitten se minun viiva ja pentti.toikkanen. Ja rukoillaan tämä aluksi vielä. Herra Jeesus Kristus, kiitos, että vaikutat siellä nyt ja annat sinun läsnäolosi, Herra, ja poistat kaikki sen, mitä siellä voidaan yrittää ihmisen mieliin, Herra, tuoda, että ei voi pelastua, eikä saisi kokea, että monikaan ei saisi kokea tuota herännystä, mikä on jo niin vaikuttamassa tässä ajassa, Herra. Kiitos, että maailman moni saisi tämän ohjelman kautta tulla uskoon, pelastaa uudeksi syntyä, Herra, nämä, jotka kuitenkin valtavat seurakunnan keskellä, mutta eivät ole tulleet pelastukseen jollakin tavalla, eikä ole oikein ollut oikeassa opetuksessa ja luulevat sillä, että omat uudissyntyjät, vaikka ei omatkaan, ovat siinä uskossa, Herra, anna nyt varmuus siinä, pelastusvarmuus, Herra, ja nämä, jotka sitten kuuntelevat näitä ohjelmia, mutta eivät ole tehneet uskon ratkaisua, vaan sinä olet vaan aloittanut työsienä sinä missä, ja nyt eletään semmoista aikaa, että nyt evankeliumilla on tilaus, ja ihmiset on mielenkiintoja, Herra, kiitos tämä vaihto niin, että ne ei jää sinne herätyksen tilaamaan, tekevät uskon ratkaisun, poistat kaikki järjenpäätelmät, ja kaikki mitä siellä on viollinen, heidän sinä missä on työnnyt, Herra. Kiitos, että saadaan kokea väkevä herätys tässä maassa, Herra. Ja näet nuo kaikki suunnitelmat seurakunnassa, mitä siellä ollaan suunniteltuja, Herra. Sidottu luustekin, sitäkin on paljon silloin, on sitä kyllä, kun eletty tämmöistä kuvimpaa aikaa, Herra. Kiitos, että se kaikki vaistuu, Herra, kun ei silloin, kun sinun henkesi on tullut, niin kuin se nyt on tullut seurakunti, Herra. Kiitos, että uudistat monien uskoja, siellä lakantaa synnin tekemistä, Herra. Janotaan mahdollisuuskautta ja pyhyyttä. Anna sinun pyhyyttäsi tulla, Herra, ja anna rukous herätys, elvytä kaikella tavalla tuo seurakuntatoiminta, rukouskokoukset, kaikki Herran nuo solut, kaikki, anna niitä levitä kaikkialle, anna uskomaan sinä, haluu vielä evankeliumia, kun vielä on ovet auki, Herra, evankeliumin työ, kohta tulee yö, ei kukaan ei voi tehdä näin omin työtä, Herra. Kiitos, on nyt saadaan kokea sinä, että tämä herätys, joka on jo alkanut, ja se henki, se on tullut seurakuntiin, on tapahtunut muutos, niin se leviää väkevästi, Herra, kaikkialle. Kiitos, Herra Jeesus, ja kosketa kaikkia, Herra, sairaat, ja kaikilla tavalla, mitä ihmisillä on, Herra, on vielä avulla paljon häiriötä, mitä tahansa on, Herra. Kiitos, että sanasi mukaan, Herra, kosketat kaikkia, Herra, ruuhatuolissa olevia ja halvaantuneita, sinä käsket jopa kuolleita herättämään Jeesus Kristus yhtenä. Tämä sana on voimassa tämänkin päivänä. Jeesus Kristus on nimessäsi tehdä väkeviä tekoja. Onko Herra Jeesus Kristus nimesi ylistetty? Aamen. Nyt luontoo sitten Luukas 11 ja sitten 34. Sinun silmäsi on ruumiin lamppu, kun silmäsi on terve, on koko sinun ruumisi valaista, mutta kun se on vihollinen, on myös sinun ruumisi pimeä. Katso siis, ettei valo, joka sinussa on, ole pimeyttä. Jos siis koko sinun ruumiisi on valoisa, eikä miltään osiltaan pimeä, on se oleva kokonaan valoisaa, niin kuin lampun valaisessa sinun kirkkaalla loistellaan. Hänen näin puhuessa pyysi eräs varisuus häntä luoksensa aterioimaan, niin hän meni sinne ja asettui aterialle. Mutta kun varisuus näki, ettei hän pesehtynyt ennen ateria ihmetriään, silloin Herra sanoi hänelle, kyllä te variseokset puhdistatte mallian ja vadin ulkopuolen, mutta sisäpuoli teissä on täynnä ryöstö ja pahuutta. Te mielettömät, eikö se, joka on tehnyt ulkopuolen, ole tehnyt sisäpuoltakin? Mutta antakaa almuksi se, mikä sisällä on, katso, silloin kaikki on teille puhdosta. Ja nytkin saa tämäkin aikana vaikuttaa tämmöistä, että on tämmöistä erilaista toimintaa sitten, ja missä on tämmöistä pimeyttä kiinni, ja sitten ihmiset, joko ne tahallaan tai sitten ne eivät huomaa, että tämä nyt on aivan väärin, että ei tämmöinen ole Jumalasta, ja sitten senkikään ei ole oikein siellä, ja siellä sitten katsellaan toisten suuhun, ja mukaan tulee sitten hampaita, mutta sitten kun siellä sitten saa lukea tuolta, miten sitten joku hammaslääkäri katsoo, niin se kuntahammas ei ole Jumalan laittama, ja sitten se tunnustaa, että ei se olekaan. Mutta tämmöistä niin kuin saatana tekee, valkoinen enkeliksi on sen tänne seurakuntaan. Jumala on antanut silmiä ja korvia, että pitäisi rohkeasti mennä. Ja niin kuin nyt kuulikin yksi semmoinen evankelista meni ja sanoi tämmöiselle henkilölle, joka nytkin Suomeen tuli jo tuhansista ihmisiä siellä oli ja katseli jo toisena suuriin kaikkia pelleilijoita, niin sanoi, että miksi tulet tänne pelleilemään. Hän näki pyhässä hengessä, hän kiivaili Jumalan puolesta ja näin tekee jokainen, joka on raittis uskossa. Pyhä henki kiivastuu tämmöisen, kun
Jumalan varsionta tällä juoksutetaan, ja siellä on paljon niitä, jotka sitten tekeytyy, tietävät kyllä tämän, mutta naureskelevat, kun se näe sen ainoan sellainen, että eihän tämä mukaan voi puhua, mutta näe se näin, kyllä nyt haluaa sanoa, että näe se on aina semmoinen, että ne tietää, että tämmöistä ei koskaan julista syntiä, ja siellä sallitaan synti, koska se ei se ole Jumalassa, no se on, missä pyhäänkin vaikuttaa, niin siellä julistetaan myöskin tätä puolta, että pitää valtaa niin kuin kutsumuksen arvoinen sopii, niin kuin siellä sanotaan, ja se ei ole raskas silloin, ja silloin janoaa pyhyyttä, koska pyhä henki vaikuttaa tätä, ja silloin tietää, että se antaa sen yhtä kyllä sen elämän sille sisimmässä, sitä Jumala katsoo sydämeen, ja ei tämä ulkona, niin jos täältä lähdetään hakemaan näitä, kaikkia pitää tämän maailman antaa, niin siellä ei tule muuta kuin hetkellistä nautintoa, ja sitten tulee ihan kaikkein kadotus, mutta jos todellinen ilo tulee siellä, kun vaaletaan pyhyydessä Jumalan läsnäolossa, niin siellä annetaan sydämme, Jumala antaa yltäkylläisen elämän sillä sydämessä, se on enemmän kuin mitä tämä maailman korskaa, kaikki mitä tämän maailman, kaikki tämä törky voi antaa, ja Jumala nyt kun vaikuttaa, nyt kun tulee tuo herätys, se vaikuttaa myös niin, että uskovat heräävät ja lopettavat synnin tekemisen, ja sitten tekevät nuo rajat selviksi, että ei voi semmoinen liberaali julistus enää mennä läpi, eikä pyhänkin sitä hyväksy, ja siinä, kun Jumala täyttää ihmisen, niin siitä tulee radikaali, ja se julistaa myöskin näin, ja siellä missä herätykset aina kulkee jonkun henkisen kohdalla, ja sitten lukee hänen kirjansa, niin kuin nytkin luin semmoista, niin kyllä se oli hyvin tiukka näissä asioissa, miksi ei tule herätystä, se selitti siellä, että on voi olla, että on vain yksikin synti siellä esteenä sillä tavalla, ja synti on se, mikä estää herätystä puhkeamasta, ja hän oli tutkinut niitä herätyshistorioita, niin siellä oli juuri aina tämmöinen, oli, että silloin kun ihmiset alkoi, siellä joku saattoi olla vain yksikin henkilö alkoi, sitten murtui siellä ja alkoi tehdä parannusta ja tunnusti monetkin sitten ihan julkisesti siellä seurakunnan keskellä synnin, ja siitä lähti herätys siellä, ja se voi olla tänäkin aikana monessa seurakunnassa, että siellä eletään ja ollaan tehty jotakin, ja ei ole anteeksi annettu jollakin, taikka sitten on otettu semmoista, mikä ei kuulu, niin kuin varastettu tai tehty kaikkea jotakin, ja se estää silloin Jumalaa toimimasta, ja meidän pitäisi tutkia sydämemme, ja me viemme ne sinne ristin juurelle, Jeesuksen Kristuksen väressä on tänäkin päivänä puhdistus kaikista synneistä, mutta jos me, niin kuin siinäkin hän opettaa jo ihan oikein, että jos me olemme toiselle tehneet jotakin, vieneet häneltä jotakin tai tällä tavalla, niin silloin meidän pitäisi myös samalla tasolla toisten kanssa tehdä parannus tällä ja tunnustaa syntimme, niin silloin me myöskin taivaassa annetaan anteeksi, ja tämmöistä on, niin kuin siellä Jeesus opettaa siellä, että jos meidän pitäisi ensin tehdä parannus ja sitten tulla sinne ja silloin me saadaan Jumalan siunaa, jos ei anneta anteeksi, että joka on meitä rikkonut, niin ei taivaan isänkaan anna meille anteeksi. Tällaiset asiat on ne perusasioita, jos me emme pane näitä asioita kuntoon, niin me saadaan rukolla herätystä, niin eikä sitä tule. Mutta nyt se vaikuttaa siellä yhdessä toisessa seurakunnassa, kun liikkuu tuolla, niin Jumalan pyhä henki on tullut ja se on herätyksen merkki. Silloin ihmisille tulee janoutua, pyhityksiä on voima myöskin elää pyhä elämä. Ei tarvitse itse kipuilla siellä ja sitten semmoiset, jotka elävät tämmöistä kaksoselämää, niin ne ei kestä tulla siellä semmoisen paikkaan, missä pyhä henki on. Ja siellä paljastutaan myöskin sitten semmoinen. Niin kuin tässäkin on monesti sitten on tämmöistä ulkonaista, niin kuin tuo varaisuus, että ihmettä, niin kuin Jeesus ei peseytynyt ennen ateriaan, mutta Jeesus oli sitten radikaali siinä, että hän sitten sanoi suoraan tuolle, että kyllä te tuotte niitä tämmöisiä esiin, kun te olette sisältä täynnä ryöstöjä, pahuntoja, niin monella on tämmöinen kyllä, että kun katsellaan sitten, että tämänkin aikana tulee tuolta medioista semmoisia, että siellä sitten raivotaan ja taistellaan, ja ihan uskovat, ihan nyrkeillä melkein siellä, ja sitten taistellaan, ei ne ole muuta kuin nimellisesti kristin uskon sijaan, ja ne häpäisevät tämän Jeesuksen Kristuksen opetuksen, ja sen tänne ihmiset ei usko näihin, ja siellä toisten uskontojen keskuudessa monesti on juuri näin, että sinne tarvittaisiin okei, elävää julistusta, elävää seurakuntaa, joka sitten valtaa myöskin niin kuin Jeesuksen opetuksen mukaisesti, ja niin kuin Jeesus sanottu, joka pitää minun käsky, niin se on todellisesti minun opetuslapseni, ja silloin tulee se Jumalan siunaus, jos mä en nyt pidä jalkamme Jumalan teillä, niin ei, se on vaan silloin semmoista huulta, häpiin ajalla ei ole mitään vaikutusta, emmekä me ole todellisesti Jumalan omia. Ja siellä on kuitenkin kyllä sitten yrittää siinä, että kun täällä on sitä huolta, niin saa kokea sitä, että sinusta ei ole.
ole ja kaikki, mutta Jeesuksen Kristuksessa on silloin. Silloin kun me olemme tämmöisessä mielialaa, niin Jumala antaa voimun ja puhdistaa meitä kaiken aikaa, että me kannamme enemmän hedelmää. Sen tietää sydämestä, on otollinen Jeesuksen Kristuksen kautta. Ei silloin et olekaan sitä omaa minää sillä, vaan kaikki silloin ollaan yksin armosta liikkeellä ja luotetaan siihen, että Jumala Jeesuksen tähden armahtaa meitä. Ja silloin tuolla se, mikä on sisältä, koska Jumala, me asumme meidän sydämissä, me se kelpaa Jumalalle sitten. Luetaan evankeliumille 5:5. Sillä sen te tiedätte ja tunnette, ette yhdelläkään horjallisella, eikä saastaisella, eikä ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija, olet perintöosaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa. Älkään kukaan pettäkö teitä tyhjillä puheilla, sillä semmoisten tähden kohtaa Jumalan viha tottelemattomuuden lapsia. Älkää siis olko niihin osallisia teidän heidän kanssansa. Ennen te olitte pimeissä, mutta nyt te olette valkeus Herrassa. Vaeltakaa valkeuden lapsina, sillä kaikkinainen hyvyys ja vanhurskaus ja totuus on valkeuden hedelmä. Ja tutkikaa, mikä on otollista Herralle. Älköön teillä olko mitään osallisuutta pimeyden enemmättömiin tekoihin. Vaan päinvastoin nuhdelkaakin niistä, sillä häpeällistä on jo sanoakin, mitä he salassa tekevät. Mutta tämä kaikki tulee ilmi, kun valkeus sen paljastaa, sillä kaikki, mikä tulee ilmi, on valkeutta. Sen tänne sanotaan, Herra ja sinä, joka nukut ja nousi kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Katso siis tarkoin, kuinka vaellatte. Ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Ja ottakaa vaari oikeasta hetkestä, sillä aika on paha. Ja nyt on todella aika paha, ja me tiedetään niin kuin, ja Jumalan sanassa, että niin kuin harjallisella ja tämmöisellä saastaisella ei ole osaa sitten perintöosaa Kristuksen Jumalan valtakunnassa, koska hän on epäjumalan palvelija. Ja kyllä näitä tulee sieltä tänä aikana, varsinkin nyt kun kaikki raja-aidat kaatuneet, niin sieltä tulee kyllä. Ja jos ei nyt jos ei pitäydy Jeesuksen Kristuksen, niin nyt kyllä lankeaa, menee mihin tahansa, niin tuo haaros työntyy kaikkialta esiin ja sieltä uskovaisetkin joutuu niin ansaan. Ja tänään päivänä, kun lukee sieltä, niin siellä pyydetään rukousapua, niin juuri näissä asioissa ihmiset ovat joutuneet monennäköisiin konkkuihin, mutta nyt kun tuo herätys tulee, niin ihmiset siivoavat elämänsä ja tuo taivastie täytyy nyt tulla niin kapeaksi ja se pitää perustua vain Jeesukseen, Kristukseen. Siellä on apu kaikkia, mutta saastaisuutta vasta ja saatanakin tietää, että sillä on vähän aikaa, että käykö kiluva jalopeura, mutta on voima, on Jeesuksessa ja Kristuksessa vaan me voidaan päästä perille ja nyt pitäisi katsella sitten, että mitä me päästämme silmistä ja korvista sisään, kun nyt lisääntyy kaikennäköisen saastaisuus, niin kuin Raamattu edeltä käsin siitä puhuu, mutta me ei tarvitse niin kuin sekoittua tämän maailman kanssa, vaikka tämä on pimeneitä ja maailmaa, mutta niin kuin Raamattu antaa myöskin lupauksen siitä, että niin on voimasi, niin kuin on päiväsinkin, me tiedämme, että Jumalan kirkkaus ja Jumalan voima myöskin lisääntyy, ja uskovat on kaiken ihmeteltävänä, koska Jumala vuodottaa henkensä, ja siellä sitten tapahtuu kyllä niinkin sitten, että semmoinen, joka valtaa puolinaisesti, niin tulee eroja uskovasten välillä. Toiset kirkastuu mistään ja siltä ylösottoon saakka oikein. Ja Jeesus Kristus alkaa saamaan muodon, koska ei muuten kestä tässä ajan keskellä tai pimeyden keskellä, joka koko ajan lisääntyy meidän ympärillämme, niin kuin Raamattu antaa ymmärretään. Ja nyt pitäisi sentään keskittyä vain Jeesuksen Kristuksen, panna olennaiset, kaikki epäolennaiset, niin kuin nämäkin oli nämä ulkomaiset muodot. Kyllä niistä pidetään kiinni, että miten se on nämä säännökset menneet, mutta se kaikkein olennaisin, se Jeesuksen Kristuksen sisäinen tunteminen, niin monellakin se puuttuu siellä, vaikka julistetaan evankeliumia, ja mutta se pitäisi keskittyä juuri kaikkien olennaiseen tässä. Ja tässä nimessä sitten, kun olemme täynnä Jeesusta Kristusta, niin kuin Paavolikin siellä kirjoitti seurakuntaa, että Kristus saisi muodon teissä, ja siellä sitten tapahtui se, ja sitten saivat ilon, ja vaikka uskossakin siellä oltiin aika vahvojakin, ja heidän uskossa oli levinnyt, mutta että Paavolikin sitten kirjoitti, että ja silloin tuli ilo heidän sydämiinsä, kun he opettivat sitä, ja että panivat kaikki pois, mutta entiset, että se mikä on vanhan kannalta kanssa uusi on sijaan tullut. Silloin tuli tuo uusi elämä Jeesuksen Kristuksen, joka oli tullut tänne sydämissä. Ja sillä sitten kaikki siellä oli yrittäjät, niitä opin kiistoja, että kuka on kenenkin puolelta ja miten tänään pitäisi näin mennä. Mutta Pauli käänsi ennen katsensa vain yhtä nimeä kohti Jeesusta Kristusta. Ja ei tulee pois kaikista ihmisistä ja kaikista. Tokihan sitten Jumala antanut seurakuntaa erilaisia tehtäviä. Siellä on näitä pastoreita ja on evankeliumia. Ja on monennäköisiä vanhemmistoja, ja meidän tulisi olla myöskin Jumalan sanan mukaisesti sitten toimia siellä ja no, Jumalan asettamia ja sitten sillä tavalla valtaa pyhyydessä ja puhtaudessa sitten. Ja
Ja tässä niin varoitu, tämä on paljon tässä on varoituksia, että ei saisi olla osallisia näihin. Ja joka lankeekin, niin kyllä Jumala nostaa ja Jumala sitten haluaa sitten vielä sille kalliolle, Kristus kalliolle. Siellä me emme lankeele ja silloin kun me emme anna tulla tämmöisen sydämiin, niin Jumala antaa voiman. Se on Jumalan työ meissä, niin meidän ei tarvitse olla heikkoja ja vaikka siellä monikin on ollut siellä katuissa aina lankeillut ja ollut saatana kahdeksi, niin niistä on tullut väkeviä, koska pyhä henki on tullut heidän sydämiinsä. Ja Jumala kutsuu tulemaan kaikista elämäntilanteista, olkoonpa ongelmasi mitä laatua tahansa. Ja sieluvelin niin kyllä yrittää, että älä yritäkään, että sinusta ei ole, mutta kyllä onko. Jumala itse tulee sinun sydämeesi, niin sinusta on tämä voiman sanoma, tämä on ilo sanoma. Mutta juuri tässä on aina tämmöinen varoituksen sana aina tässä Jumalan sanassa. Ja näitäkin meidän tulisi lukia niin kuin ne on kirjoitettu, eikä sitten selitellä niitä pois. Ja että sillä varoitetaan sellaisia, jotka lähtee elämään väärin ja tekee tuo tien niin kuin lavajaksi ja sitten yrittää sitä tuoda sitten vielä levittää sitä siellä kun varoitetaan, että erottautukaa tällaisista, ettei se leviä, ettei se, ja meidän tulisi niin kuin kuunnella mitä Jumalan sana sanoo sille ja lukea niin kuin se on kirjoitettu ja Paavali oikein joutuu häpeällisesti jo sanoikin, mitä ne salassa tekevät, että monella on tämmöinen kaksoiselämä, mutta Jumala haluaisi kohdata sinua, että sinua ei tarvitse elää tämmöistä elämää. Jumala on huolissaan siitä, että hän voi katkaista nuo siten, että tehdä tyhjäksi, hän on tehdä tyhjäksi perkeleen teot ja sinun pitää elämässäsi, mutta sinun pitää pyytää Jeesus Kristus tulemaan sinun sydämesi ja täyttämään sinun pyhällä hengellä tulella, niin kuin Raamatussa, että täyttäkää pyhällä hengellä, että liha sinua täältä, ja vaikka tuo sana on kova, mutta se on juuri toisin, mutta siinä on myöskin toinen puoli tässä tämmöinen voi ilo sanoma, että vaikka me näemme tässä ajassa kesken, nyt on jemmo, joka valta hengessä, niin näkee, että nyt on mahdollisuus viedä evankeliumia. Ihmiset ovat niin, näet, mitä tämän maailman ruhtinas antaa, ja nyt menee evankeliumi eteenpäin, ja ne ihmiset janoaa evankeliumia, koska ne näkevät, mitä tämän maailman ruhtinas antaa, se on murhaa, ja se haluaa tuhota ihmisiä, ja, mutta nyt ihmiset näkee, mitä tämän maailman ruhtinas niin kuin antaa, mutta mitä sitten näkevät, sitten kun ihmiset tulee uskoon, ne näkevät heidän muutoksen heidän elämässä ja se todistaa jo on sillä olomuodollaan, että Jumala on tullut heidän sydämissä ja enää he eivätkään elä synnissä ja enää silmänsä ovat kirkkaat, heillä tulee sitä ylistystä ja laulua vaan sydämestä ja rukousta ja silloin he näkevät, että nyt on isäntä vaihtunut tuon ihmisen sydämessä ja kaipaavat tätä samaa ja silloin tuo menee tuo herätys eteenpäin niin kuin se nyt on vaikuttamassa kaikkialla ja niitä ei voi sitten peitellä siellä sitten. Ja kaikki tulee ilmi ja valkeus sen paljastaa, niin tulee kaikki ilmi siellä ja tässä kevotilta herätä sinä, joka nukut ja siellä on paljon ollut semmoista, että ollaan tämmöisessä nukkumistilanteessa niin henkisen mielessä, ei olla valveilla ja sitten siellä sitten ei ole voimaa viedä evankeliumia, että jotakin tehdäänkin, niin se tuntuu, että se ei mene eteenpäin, niin siellä on juuri silloin tämmöisen, että silloin pitäisi mennä sinne ja herätys pitäisi nähdä sitä ihan uskomassa, niin keskuudessa sitten tehdä parannusta, tunnustaa toisille me syntiämme ja silloin kun pyhä henki lankee, niin kuin nyt on tullut seurakunti, niin me nähdään, että nyt on herätys, silloin aina kun pyhä henki tulee, niin silloin se on Jumalan työ ja Jumala vaikuttaa ihmisiä synnin tuntuun ja silloin on alttari täynnä ihmisiä, koska he saavat kosketuksen sydämensä ja heille tulee synnin tuntuun ja silloin ei tarvitse käännytellä niitä, vaan se Jumala tekee sen ja Jumala tuo ne sinne seurakuntaan, kun ne on jano sitä ja silloin kun ne tietävät, että Jumala toimii, se on aina herätyksen aikana. Ihmisiä tulee joukottaan ja voidaan pitää suuriakin kokouksia, koska Jumala sitten vaikuttaa niin, että alttarit ovat täynnä ja saa julistaa vaan syntejä anteeksi, että mitä meidän pitää tekemään, että me ihan kaikki sen elämän perisimme. Ja Jumala kun tekee sen, niin silloin Jumala uusi syntää heidät, ja se on kokonaan Jumalan työ. Ja sitten luotan roomalaisille 13.12. Yö on pitkälle kulunut ja päivä on lähellä. Pankamme syntäne pois pimeyden teot ja pukeutukaamme valkeuden varustuksiin. Vaeltakamme säännöllisesti niin kuin päivällä, ei massauksissa, ei juomikissa, ei haureudessa ja irstaudessa, ei riilassa ja kateudessa, vaan pukekaa päällenne Herra Jeesus Kristus. Älkää niin pitääkö lihastanne huolta vaan, että himot heräävät. Ja niin kuin sitten, että on paljon tämmöisiä kehotuksia juuri tässä, niin kuin Paavalikin on, että ja hänellä annettu kerti, pankaa pois nuo tämmöiset pimeyden teot ja pukeutukaa valkeuden varustuksia. Jumala pukee meitä, jos me haluamme, jos me rukoilemme ja pyydämme, niin hän odottaa oikein, että hän aina suurempi haluaa täyttää meillä hengillä, kun meillä on halvottaa vastaan, mutta meidän pitää sitten tehdä todellisesti tuota parannusta ja Jumala vaikuttaa sillä monen kohdalla sitten, että sinä tunnet, että pyhänkin vaikuttaa tässäkin ohjelmassa, niin kuin vaikuttaa seurakunnissa tänä aikana.
Jos sinä vaalat Jumalan maasta, niin Jumala antaa sinulle varmuuden siitä ja antaa synnin tunnun semmoinen, joka valtaa kahta tietä, että semmoinen tie ei ole otollista Jumalalle. Ja Jumala haluaa katkaista nuo synnit siten, että sinun elämässä silloin tulee se todellinen ilo ja rauha. Ja silloin kun uskovainenkin elää semmoista kaksoiselämää, niin silloin siellä tulee se epävarmuus siitä, minne on matkalla kuoleman jälkeen. Ja jos me silloin tulee yrittää sitten, että älä valita, älä ole tiukkapipoinen, mutta Jumala haluaa antaa sinne sen pyhyyden sinne sydämme, niin silloin se tulee sieltä, että ei halua tehdä pienintäkään syntiä ja sillä tavalla, ja koska se tietää, että uskovainen tietää silloin, että synti tulee esteeksi Jumalan ja ihmisen välille, ja se on tarkka sen suhteen, ja Jumala antaa voiman siihen, ja hän puhdistaa koko aika meidän, että me kannamme enemmän, se on uskovainen, Jumala on niin tahto uskoa meihin nähdä, että me viemme tuota evankeliumia tavalla ja toisella. Jumala on itse kuitenkin antanut erilaisia armoituksia, jokaisella niitä on, ja joku palvelee ja joku tekee jotakin muuta sitten, mitä pyhänkin vaikuttaa, ja sitten itse kunkin kohdallaan sitten, ja meidän tulisi löytää nämä omat tehtävät ja palvella Jumalaa niillä Jumalan lahjoilla, mitä Jumala on itse kuitenkin antanut sitten. Tai sitä saattaa alkaa vaan niin kuin tiivät, vaan niin kuin viisaat. Ja silloin puhutaan sitten sitä tyhmistä neitsyistä ja viisaista neitsyistä. Ja sillä tyhmillä ei ollut sitä pyhä henkeä. He olivat matkalla kyllä taivaaseen. Yhdessä vaelsivat siellä. Ja niillä tänäkin aikana on tällainen jako siellä, että vaelletaan siellä, että yhdessä käydään kirkossa. Mutta sitten on tämä tyhmät neitsyt, jotka sitten ovat semmoisessa elämäntilanteessa, että eivät ole uudessa syntyneet koskaan. Ehkä tämä sitten voi olla niinkin, että ollaan eletty synnissä ja pyhä henkeä nuhdellut sitten. Mutta ollaan mielistytty synteihin ja sitten on tullut paatumuus ja ei enää koetekaan sitä synnituntoa, niin kuin alussa pyhänkin vaikutti, ja sitten jos jatketaan vaan sitä, niin silloin tulee se hengellinen kuolema, niin synnin palkka on kuolema, ja Jumala kutsuu sieltä tulemaan, luopiolta tulemaan, ja meidän pitäisi niin kauan kuin me olemme tällä matkalla. Tehdään, kun tämä on elämän aikana, meidän pitäisi tehdä rauhaa Jumalan kanssa ja Jeesuksen Kristuksen kautta nämä vain on mahdollista. Siinä on ainoat välimies, mikä meille on annettu taivaankainen alla, missä me voimme pelastua. Ja Jumala haluaa siellä nyt uudistaa monien kohdalla, antaa vielä pyhän henkin voimaa, vielä annetaan tuota öljyä, eli pyhän henkeä. Ja viisalla oli öljyä ja oli jo valmiit, vaikka sielläkin kyllä sanotaan, että ne on nukuksissa siellä, kun aika on tämmöinen paha, mutta siellä, nyt vielä jaetaan öljyä, pyhähenki voimaa silloin, ja silloin se lamput on palaamassa, ja niin kuin se pitää panna sinne lampun jalkaan, eli seurakunta ja palvella siellä niin sen armoituksen mukaan, mitä itse kullekin pyhähenki sitten antaa ja asettaa erilaisia tehtäviä sitten, ja silloin pitäisi ihan kaikella tavalla vielä sitten, missä, ja se ei ole vain kirkkorakennus, vaan siellä, missä me olemme tuolla kadulla, torilla, kaupoissa, koulussa, työpaikoilla, meidän pitäisi siellä olla valona ja suolona todistaa ihmisille sitä perustuksesta, missä me olemme, Kristus perustukselta, ja silloin se evankeliumi menee eteenpäin, niin kun alkoi seurakunta, niin joka päivä liitettiin siihen niitä, jotka saivat pelastuksen, ja ne menivät aina siihen, ja viivät evankeliumia eteenpäin, ja siellä kirkon ulkopuolellakin, jos oli halmaantuneita, ne nostivat ylös Jeesuksen Kristuksen nimessä, ja niin, nyt kun tuo ärähdyskin leviää, niin Jumala haluaa juuri asettaa sen sinulle oikealle perustolle, Kristus perustolle, että silloin myöskin taunasta tapahtuu, ja ihmiset työpaikalla kyselevät, miksi sinun kasvot loistaa, sinun silmät loistaa, että tulee tämmöistä kysymystä näistä uskon asioista, niin silloin ei pitäisi lähteä jaarittelemaan näistä kirkkohistorioista tai tämmöistä perustuksesta, mitä isin perän säännöstä, vaan siitä perustuksesta, vaan Jeesuksesta, Kristuksesta, vaan missä saatanan valta murtuu ihmisten sydämissä, ihmiset tarvitsevat uudessa syntymistä ja sillä tavalla viedä hänet Jeesuksen, Kristuksen luoon, ja siellä he kokevat sitten pelastuksen, siellä ei ainut nimi, missä me voimaan tämä Jumalan armo kokea, ja tuon välimiehen Jeesuksen Kristuksen kautta, ja nyt Jumala haluaa sillä kohdata monia, uudessa synnyttää sinut, ja se on se suurin, mitä ihminen voi koskaan vastaan ottaa uudessa syntyä. Ja jos sinä koet piston sydämessä, olipa sitten missä elämäntilanteessa tahansa tai missä tehtävissä tahansa, Jumalan valtakunnassakin on paljon tällaisia, ja se on paljon todisteitakin siitä, niin että pyydä nyt Jeesus Kristus tulemaan sydämeesi, pyhä henki vaikuttaa siellä synnin tuntoon, jos ei ole asiat kunnossa, ja jos olet synnissä elänyt, niin sinun pitää pyytää Jeesus Kristus tulemaan uudelleen sinun sydämeesi, uudessa synnytään sinut uudelleen, ja pyytäkää kaikkia, sinä, joka et ole koskaan tullut vielä uskoneen, Jumala vetää sinua, sinä tunnet, että se vetää
henki vetää sinua. Niin minäkin tunsin ennen uskon tulla, niin kun tuli joku hartaushetki tai joku tämmöinen, minun oli vaikea kuunnella, minun piti lähteä poistamaan muuta, koska mä tiesin, että minun pitäisi tehdä ratkaisu, että minun asiat ei ole kunnossa ja se ei tarvitse olla tämmöisessä elämän tilanteessa. Silloin ihminen on herätyksen tilassa. Jumalan henki, pyhä henki vetää sinua ja kun Jeesus, ellei isä vedä, niin kukaan ei voi tulla pelastuksen taivaan. Isä vetää sinua Jeesuksen Kristuksen välimiehen luo, jonka kautta sinä saa synnit anteeksi. Mutta sinun pitää pyytää hänet sydämessä, niin kuin Jeesus, että minä kolkotan sinä sydämen ovella, joka avaa, niin minä käyn hänen sydämessä asumaan. Pyydä nyt Jeesus Kristus tulemaan sinun sydämesi. Tahdon johdattaa sinua siihen. Rukoile minun perässäni ja pyydä, että Jeesus Kristus tulemaan sydämesi. Hän uudesti synnyttää sinut ja sinusta tulee Jumalan lapsi ja muuttuu elämä sinun kohdallasi. Rukoilkaa nyt kaikkia. Pyytäkää Jeesus Kristus tulemaan sydämeen. Niin tästä tulee Jumalan lapsia. Herra Jeesus Kristus, minä uskon, että Raamattu sanoo sinusta. Sinä olet Jumala, Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Sinä tulit lihaksi ja sinä kuolit minun syntini tähden ja sovitit kaikki minun syntini. Herra, sinä tiedät kaikki minun syntini. Kiitos, että sanasi mukaan annat ne anteeksi kaikki juuri nyt. Tulet juuri nyt minun sydämeeni ja uudisynnytät minut. Kiitos Herra Jeesus, että tästä hetkestä lähtien olet minun Herrani ja minun Jumalani. Nyt minä julistan sinulle Jeesuksen Kristuksen nimessä, Raamattuun vedoten. Kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu. Nyt usko tähän ei miltä tuntuu, vaan mitä Jumalan sana sanoo sinulle. Se sanoo sinulle Roomalaiskirjeen 10. luku ja 9. jaan, että jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen Kristuksen Herraksi, uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolesta herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi, ja sun tunnustuksella pelastutaan. Nyt sinä olet Jumalan lapsi, koska Jumalan sana sanoo niin, jos vaan tunnustit tämä ja nyt haet seurakuntan keskelle ja sitten kerrot sillä semmoisille, jos tiedät, että se on todellinen Jumalan lapsi, että se rakastaa Jeesusta ja on palava uskovainen, niin sinut liitetään seurakuntaan, hän johdattaa sinut siihen tämmöisiin ryhmiin ja siellä sitten saat pääset tämmöisiin opetukseen sitten vasta uskon tulleen ja tämmöistä ja sitten Jumala sitten vahvistaa sinua, antaa pyhän niin voima ja hoitelun sitten ja katkoon kaikki sinun siteesi ja auttaa sinua vaeltamaan uskossa jos ja tällä tavalla ja sitten alat lukemaan Raamattua sitä aloitukselta Johanneksen evankeliumista, niin kuin sieltä uudistaa testamentta, se on semmoinen kirja, jota sitten suositellaan vasta uskon tulleille ja olet siunattu Jeesuksen Kristuksen nimessä, nyt on aloin rukoilemaan. Herra Jeesus Kristus, ja näyttämään, että teki tämän uskon ratkaisun. Jeesus Kristus, täältä pyöllä henkeliä tulella, Herra, niin kuin sinä sanoit, että yksikään ei voi sitä sinun kädestäsi, jonka isä on sinulle antanut. Kiitos Jeesus, että sinä olet tuo sanas toteutuu jokaisen kohdalla, Herra. Kaikki saatanalliset kahleet on murrettu, kaikki ongelmat on voidittu Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra. Olkoon sitten siellä mitään sitten tätä tahansa, niin kaikki on katkaistu. Haluan sanoa sitä, että kaikki on katkaistu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Näet nyt kaikki sairaat siellä, Herra. Kiitos, että se nyt on tuo herätys vaikuttamassa, niin minä saan julistaa, Herra, täydellistä evankeliumia, täydellistä parantumista, myöskin mennä sairauksista. Sinä kannat mennä sairautumaan ja sovittuminen syntymäkin, Herra. Kiitos, että sairauden lomput on murrettu voima Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Kiitos, Jeesus, että siellä moni saa kokea myöskin parantumisen kaikista sairauksista. Siellä mielen alueella tulee tehyyttä ja jokaisen sairauteen, Herra, vaikka sulla tuoleessa, niin siellä sinä olet sama tänä jään päiväksi, Herra, vaikka ei halvaa tunneta, niin niitä nousee, Herra, ja jopa kuulla, että sinä käsket herättää, ja kaikkella, missä tämä evankeliumi kuuluu, niin se on muuttumaton, se on tänään päivänä voimassa, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Näet myöskin nuo tilanteet, Herra, missä siellä seurakunta on, Herra, siellä missä lähdet, on suunniteltu näitä erilaisia tilaisuuksia, Herra, vastaa kaikkiin pyyntöihin ja kaikkiin rukouksiin, mitä siellä sinun puoleesi, Herra, erilaisten tarpeiden kanssa ollaan tuntu, Herra, kiitos, että sinun seurakunta, sinun ruumiisi, Herra, sinä päänä, Herra, haluat, että se menee eteenpäin, se on valona ja suolana, Herra, tämän ajan keskellä. Kiitos, Jeesus, että kaikki semmoinen silmiollinen työ, se väistyy seurakunnan yhden Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä, Herra. Kiitos, että tarve kirkkaudella ja pyhyydellään seurakuntasi, ja niitä se menee eteenpäin ja murtaa mun kaikki saatanaiset pesäkkeet, Herra, tässä maassa saadaan kokea tämän kansan suurin herätys, Herra. Kiitos, että se on jo vaikuttamassa ja leviää väkevästi kaikkialle, Herra. Kiitos, Jeesus, että seurakunta tulee täyteen ihmisiä, jotka haluavat pelastua ja uudistua ja paljon tapahtuu.
tapahtuu myöskin parantumisia. Jeesus Kristus, kiitetään sinun läsnäolosi vaikuttaa kaikkialla, Herra, ja vastaan kaikkiin pyyntöihin, mitä siinä kuulijoiden keskuudessa puhutaan. Ja minä julistan täällä niistä evankeliumia, kiitetään sinun niin läsnäolosi, että sinussa on kaikki on, Herra. Kiitos, että sinä vastaat jokaisen pyyntön. Olkoon Herra Jeesus Kristus nimessä julistettu. Aamen.